liike alkaa tässä. Liike alkaa. Liikkeelle mars. Juoksuun mars, mars. Käännös oikeaan mars. Normaali käynti mars. Täyskäännös mars. Käännös vasempaan mars. Liike 7. 3 askelta eteen 7. Seuraa. 3 askelta taakse 7. Liikkeelle mars. Seuraa. Käännös oikeaan mars. Täyskäännös mars. Yes, hyvin. Hyvä. Onks avoimuus? On. Okei. 2-3 askelta. Joo. Mä varoisin, että sä et tiennyt, kun sun ilma on näin. Mitä toi selittää? Sitten me tehdään oikeastaan liikkeestä maahan meno. Tästä tuohon suuntaan. Itsenäisesti pysähdyt tuolla ison merkin kohdalla. Liikkeestä maahan meno. Liike alkaa. Liikkeelle mars. Seuraa. Käsky. Down. Palaa koiran taa. Palaa koiran viereen. Käsky. Yes, hyvin. Tuolla viimeisellä törpöllä pysähdyt itsenäistä. Liikkeestä istuminen. Liike alkaa. Liikkeelle mars. Seuraa. Käsky. Yes, hyvin. Vau. Ja sitten nouto. Eli noutoliike tästä tuohon suuntaan. Hyvä. Liike alkaa. Saa heittää. Käsky. Hyvä poika. Käsky. Tuo. Käsky. Irti. Käsky. Sivulle. Kiitos. Yes, miten hieno. Hyvä. Hyvä. Teillä ei ollut muuta.